it's all bold. Joo, terve. Nyt ollaan tämmöisellä lammaslaitumella ja tässä on ollut tämmönen vanha pelto, missä on ollut isoja puita kasvanut, niin täällä on hirviästi risuja, niin mulla pitäisi kerätä, tai mä oon ajanutkin jo tuolla kourakuormailla hakenut tästä noita läjiä ja isompia oksakasoja pois. Ja nyt sitten nämä kaikki pikkurisut pitäisi saada pois, että ajattelin kokeilla tuommoista hankkia kolmikutousta haravakoneetta. Hankkia kai tämä on. Ja kokeilinkin jo tuossa vähän se. Nyt tuota ajattelin tehdä tämmöisen näytöksen tästä, että olisiko tämmöisestä haravakoneesta tämmöiseen hommaan. Ja pitää ajaa oksia pois. Niin keräilis kassaan. Aletaanpa tuosta kokeilemaan. Kokeilemaan mitä se sanoo. Mä vehessä. Tää on viimeksi heinätöissä käytetty varmaan joskus 70-luvulla. Sitten potuvarsia on joskus sillä kokkeltu repiin. Terveellä. Saisi tällä harraitua. Tää on nyt tätä tämmöistä reikkikoreista. Laitaanko saamaan kasalle tavallaan? Oli vissiin se kuva siinä ja oli tuo iso kanto. Ensimmäinen veto. Noin. Mikä siellä jympyttää renkistä? On tuolla risu. Kyllä semmoista hommaa, että saa olla kyllä vähän varruillaan. Jospa se siitä lähtis, kun ei jää eteenpäin. Toinen veto. Monesti kun pitää vettä. Hyvin menee kantojen. Vähän annetaan sinne kyytiä. Sitten tuo jäähdy tuohon. Pitää houkutella tuonne renkaan. Tässä olisi vaihtoehto, että käsipelillä ruveta keräämään näitä. Mä ajattelin, että ainakin tästä aavalta kohdalta, että josko tällai saisi tasalle. Elei pommiin. Aika nätistä, ei painu tuonne multaa yhtään tuolta. No reunat tuota jalakset siinä. Kyllä toimii. Yhtäkkiä tuntuis, että saattais mennä vaikka jatkoon, kun menee tähän. Alkaa olla jo ihan oikea kasa. Tässä ajetaan tuommoisten isojen kantojen. Mitä sitten tapahtuu? Jääkö valametti pohjasta kiinni? Valametti on kyllä aika hyvä tuo maavaraa. Aha! Etukuormaa ja osuu tuommoinen. Täällä tapahtuu vaikka mitä tällä risuilla. Katsotaanpa tuosta, niin näette, että miten se menee nyt kantojen.
miten käy näitten kanssa? Menneekö se valametti tuommoisen kannan? Menneehän se. Siinä on aika hyvä maa. Tuommoinen kanto. Tuommoinen kanto. Näin, sehän tuli yli, että heilahti vaan. Näyttäis, että ei ihan kerralla. Kertavevolla ei saa ihan kaikkia. Kuitenkin saa. Tässä on varmaan, että... Varmaankin, että tuota... Pitää kahdesti vettää. Ainahan siellä vähemmän on sitten... Mitä tarvii käsin kerätä. Se paremmin rupeaa sitten kasvaa tuota viheriä, kun siinä ei ole tietenkään tuota risua päällä. Paremmin kelepaa sitten. Lammaslaitumeksi. Mä sitä mietin, että tämmöisiä vehkeitä on ja jos tää toimii vaikka tämmöisessä. Tämmöisessä hommassa, niin näitä ei kannata silloin heittää pois, ei kannata antaa romukon viikkoa. Näitä pihapuitakin kaetaan paljon. Tuolla on linja. Vanahalle tonnelle keksiä uusia käyttötapoja. Tiesä, tuossa on tommonen... Varmaan näkyy tietenkin vähän huonosti, kun se kamera on siellä. Katsotaan, miten tää käyttää. Tuossa on tuommoinen pitkittäin oleva isompi ranka vielä. Katsotaan, katsotaan sitä. Uskaa ollenkaan. Näin saattaa mukkaa. Tekee jollakin joustopiikki karhillakin saisi, että kuitenkin se sitten tarttuisi. Tai jollakin härvelillä. Vähän heilutella tuolla. Vähän enimmät risuus pois tästä rauhasta. Joustan välissä. Vähän mä vielä uudemmat kerran. Joo. Tää nyt on yhtäkkiä vaikutus. Mäpä tuun sitten sinne lähemmäs vetämään. Kamera eestä, niin ehkä tuota suivaan sen näkälä. Niin tänne toiseen laikin. Ja sitten jos nuo olet no, sivuohjurit, että niitä ei olisi. Ja mitenhän tämmönen, jos laittais kaivinkonneen kiinnittää tämmösen. Käteen kaivinkonnalla haravoja. Haravoja pihoja. Tää risuja vettä saa. Käy sitä kamera eestä vetää sen. Täällähän oli piikkilankkaakin. Tuossa oli joku vanha lasipullo. Mitäkö se kattoikin? Se on tämmösiä oksia. Se on puu.
siinä voisi vois vejellä sillä lailla vähän eri suuntaan. Vähän ristiin. Pitää tuo poistamassa. Ei tuu roppleenia enempää. On tämä melkoinen risukarhi nyt meikäläisillä tässä. Hyvin näyttää kestävän. Ei mene piikit poikki. Onhan ne koeteltua jousiterästä. Ja siellä se oli tuo koneen rantalepikossa. Mä kävin sen tuosta nappaamisen kyytiä. Toi kärryllä tänne. Työmaa. Tutina kuuluu. Ollaan tuo työntövarti menee ristiin. Toimii tuo mekaanista. Ja sitten tää varu, ettei perruuta piikkiä. Laskee perruuta. Ja 10 metrin vetoja, jos vettäisi kahdesta eri suunnasta, niin mä luulen, että me rupiais sitten olemaan siinä kourakorvailla tuulella. Tuolla on noin rehun kahamari. Ja ainakin vähemmäksi, että tuo pitää tarvii käsin. Oho! Meinas kaatua ratsi. Oli semmoinen tunne, että mä noin. Joo, se kun se rumpi silloin sanoi, että suomalaiset haraa voi metsiä, niin tämähän on tätä mettäharaa. Tämä on todistakin. Kyllä me haraa voi ja sellainen reikki, forest reikki. Sillähän tämä mettää on ollut välissä, entistä peltua, mutta isua puuta otettu pois. Mettää tämä on. Haravoi. Ei mitään siinä tuota niin. Tämmönen homma tällä kertaa. Ja. Tähän nyt jää tämmöstä pikkukeppiä, mutta täältä tuli tätä viheriää näköiselle kyllä. Että en tiedä sitten, pitääkö tässä käydä vielä porukalla. Porukalla keräämässä vai jokohan tämä kelepais, mitä otta mieltä. Eikö nuo loput tuonne mätäänne tuonne. Jos yksittäisiä kävis sitten keräilemässä pois. Tämmönen oli tuota hankkia 36 haravakone metsätöissä.
Kiitoksia katselusta. Muista tilata kanavaa.